Hei, tervetuloa kuuntelemaan tuhannes podcastia. Tämä on Suomen tuhannes podcast. Aika hyvin kiteytetty. No. Tosiaan me ollaan sun rakkaimmat hostit Tume. Ja Johannes. Vitsit, ihanaa. Hei. Kuulosti ihan joltain TV-juonnolta. Tervetuloa tänne niin kuin meidän naurojunaan. Oi vitsi. ihanaa. Tässä jaksossa me puhutaan meistä meistä, meistä, me, meistä, me, neistä, ja sitten tästä podista. Kyllä, tota, mä haluan ensimmäinen, tämmönen, voisi olla tämmöinen jo legendaksi muodostunut vakkariosio. Että mikä vitutti tänään? Öö, tiedätkö, täyttäminen. Okei, okay, kiitos tästä. Tää oli, oli tosi, kylläpäs ärsyttää, voi hitsi, vettä tulee hanasta, sulla on joku vesipullo ja kaikkea. Jo muakin ärsyttäisi niin hirveästi. Joo. <hysy> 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 joo, niin, joo. Joo, vesipullon täyttäminen siis liian pienen hanan alla, koska mulla on semmonen metallinen jo. vesipullo ja joo. se ei siis taivu sinne alle. Mä tulin tänne studiolle tänään, mä ajattelin keittää vähän kahvia ja kaataa semmoseen pullon vettä, että voin sitten kahvia keittää. Joo. Mutta kun se hana ei ole tarpeeksi korkealla verrattuna siihen lavuaariin, niin sit se ei ei vaan mahu sinne, sinne tulee niin vähän vettä. Ja se harmittaa. Ja sitten mä rupesin miettimään, että no tos on toi bide. Toisin sanoen pillupuhelin. Aivan. Niin onks paha, jos siitä sitten täyttäis vesikannun tai vesipullon? No tästä me voidaan keskustella itse koko loppupodcasti, että onko ok täyttää pillupuhelimella vesipullo. Että oliks, oliks siinä mitä, oliks niinku ruskee vai? Se oli vähän, se oli vähän ruskee, niin mä en sit niinku lähtenyt sitä yrittämään. Tyydyin sitten juomaan jotain muuta kuin vettä. No niin, tipat on loppu siihen. <tos> Joo. <tos> Joo. Mun, mun, on niinku ehkä vähän laajempi. Sulla oli tosi hyvä spesifi. Mä tykkäsin tosta, kiitos. Mutta mulla on niinku, tänään mua on vituttanut siis el elämä. Okei. Okay. Joo, koska tiedätkö kun sä katsot jotain leffaa, joka kestää kolme tuntia. <tos> <tos> ja sä oot silleen, tää on liian pitkä. Mm -hmm. Mä en jaksa tätä. Tää on niinku, en mä, mä niinku, ei. Niin mieti, kun tämä elämä on mulla, on, mulla, on se kestänyt 31 vuotta. Se on paljon pidempi kuin kolme tuntia. Niin 31. on nyt yksi. Joo, niin siis tämä on nyt ihan, mulla on tylsää. Apua ei tapahdu mitään, niin leffoissa tapahtuu jotain. Siis kuinka joo. monta kertaa mun pitää käydä viikon aikana kaupassa? Mä en jaksa enää. Musta tuntuu, että siis ö, vaikea samaistua tuohon, niinku, mihin se veittää jutun, mutta toi Kolmen tunnin leffat, Joo. niin, niin kuin elämä, niin se on vähän vaikea aloittaa katsomaan kolmen tunnin leffa, niin. mutta mä oon miettinyt silleen, että jos se kolmen tunnin leffa jaettaisiin vaikka 25 minuutin osioihin, eli jaksoihin, niin aivan varmasti voisin binge-watchaa öö, niin sarjan, vaikka, Ni, vaikka niin, silleen kolme niin, kautta. Sä, sä, sä käsität silleen, että tää sun elämä ei ole niinku leffa, vaan niinku keskiverto Yle Areena-sarja. Joo, ja sit kun sä jaat sun öö, elämän tälleen jaksoihin. Voi olla vaikkapa hauska jakso, maaninen jakso Joo. ja monta muuta jaksoa. Niin ehkä sitä kautta sä voit miettiä, että nyt sulla on varmaan käynnissä semmoinen fillerijakso, joku semmoinen spin-offi, että joku vanha hahmo, jolta aikaisemmalta kaudelta, voi tulla ehkä tällä kaudella vierailemaan tässä jaksossa Oho. mitä tahansa. Tiedätkö sä, ei, ei sarjossakaan jokainen jakso ole yhtä hyvä, niin mietitään tätä semmoisena alakulon jaksona. Ja niin. sitten kohta on taas sitten kivempaa. Mutta hei kiitos, sä voisit olla mun terapeutti oikeasti. Todellakin. Mut mennään tähän itse podcastiin nyt tästä. Selitetään vähän meidän kuulijoille ja katsojille ympäri maapalloa, että mikä homma tämä nyt on, että miksi me halutaan tähän podcastiin. Tätähän ollaan mietitty viimeksi äh, heinäkuun lopulla. Joo, totta. Harjukasin terassilla oltiin sillä, että me tehdään tämä. No eipä tehty, kun ollaan välillä vähän saamattomia. Se on meidän molempien ehkä semmoinen hankala puoli. Kun mä oon miettinyt tätä yhteiskunnan rakennetta, että kenen ääni tästä niinku puuttuu tästä keskustelusta, mm. niin kyllä se on tämmöisten normivalkoisten heterojäbien ääni. Todellakin. Kyllä. Ja se, että aina kun tuommoinen valkoinen heterojäbä tekee podcastin, niin enkeli saa siivet. <tuh> et kyllä, kyl niinku, kyl nyt siis meillä pitää olla podcasti. Se niin. lukee meidän elämän sopimuksessa. Todellakin. Et jossain vaiheessa pitää olla podcasti. Ja siis musta tuntuu myös samalle, että New Year, New Me aina tuntee olevansa jonkun uuden äärellä. Ja sitten Ollaan rehellisiä, että mäkin olen tehnyt videoita ja silleen. Mä aloitin 2012, nyt on 24. Et tässä on niin kohta 12 vuotta väännetty. Niin tavallaan mä näen tämän myös semmoisena uutena aluevaltauksena. Mulla on vähän semmoinen olo, että on mm. lapsi, joka on saanut uuden lelun. Niin, Et kyllä. Jotain niin kuin jotain uutta pitää myös välin tapahtua. Ja joo. podcast oli nyt varmaan loogisin Ja hyvä, että, sellainen. että siis jo, jotain uutta ja raikasta, niin me tehdään tämä kahdestaan. Me, meidän juttujahan tässä ei ole tehty ikinä ennen. Just näin, kaksi äijää kertoo niiden elämästä. Niin, ja Johanne, on tätä, jo, tume. tätä, ei ole koskaan ennen niin. kuultu. Ja, se, Kukas on Tumen kaveri nyt tuossa? Onko tämä joku uusi Ei, se ole minä. täällä Mutta siis oikeastihan tämä on joo, että miksi me tehdään tämä, on se, että me halutaan niin kuin pienemmällä kynnyksellä meidän sisältöä tumennesta tai nyt tuhannesta niin kuin antaa maailmalle. Joo, ja siis mä en tiedä, niin kuin, että jos tämä lähtee oikeasti kantamaan, hmm. niin mä huomasin just kun oli, oli nämä korona-ajat, siis parha, paras vuosi ikinä, pakko sanoa, niin 2020. Joo, me, siis molemmille ihan, meni kyllä hyvin. Ihan upeata elämää, niin silloin oli tosi kiva huomata, että oli osa jonkun tyypin rutiineja silleen, että mä tein niitä videoita joka aamu maanantaista torstaihin tai sille viisi videoa, neljä videoa viikossa, niin jengi laittoi viestiä, että hei, tää on kyllä jeesannut meitä että on niin aamulla keittää kahvit, katsoo tumen uusimman videon ja sitten menee vaikka tekemään kouluhommia tai duunia. Niin, niin. niin se olisi myös kiva, että oltaisiin osa jotain tuommoista jonkun toisen rutiini, kun meillä ei semmoisia omia rutiineja hirveästi niin, aivan, ole. aivan. <tuh> Joo, kyllä mä muistan kotona kalenteri, oi niitä aikoja. Ja sitten kun mehän ollaan aika vasta tässä, tai on mulla podcast ollut, mutta ei sun kanssa. Ja tämä me halutaan tehdä tosi rennolla otteella. Todellakin. Et me ei niinku liikaa puristeta mailaa. Niin äh, olkaa, olkaa, kuulijat niinku armollisia meille. Että tämä ei välttämättä on vielä mitään maailman parasta priimaa. Mutta tästä tulee hyvä. Tehän tämä yhdessä. Olkaa tässä matkas mukana. Just näin. Si siinäpä oli vasta sitten oikein hyviä perusteluja. Toivottavasti kelpaavat juuri sinulle, rakas kuulija. Mennäänkö seuraavaan osioon? Kyllä, meillä on just yksi kuulia, Mun mielestä se on hyvä. Todellakin. Se on just sinä, joka tämä kuuntelee. Sä oot meidän ainut kuulija. On meidän kanssa täällä. Mä haluan kysyä sulta, että minkälainen tämä podcast voisi olla? Joo, mä oon siis miettinyt ehkä maailman mielenkiintoisin aihe, mistä ihmiset puhuu ja aina jossain kotipippaloissa ynnä muuta. Ihana kuulla, kun joku aloittaa tämän saarnan. Että voitaisiin puhua meidän omista unista. Joo, hei. To, tosi kiva idea. Joo, kerropas vähän suunnistus. No niin, mutta ei, tähän tota, sitä. Mulla on tämmöinen podcast-idea. Tämä on ollut mulla niin kuin mielen päällä Joo. nyt tässä alkuvuonna ihan hirveästi. Ja mun mielestä tämä on niin kuin tärkeä aihe, mistä pitää puhua. No. Ja tämä on niin kuin aihe, joka koskettaa meitä kaikkia. Nimittäin mun mielestä tämä voisi olla kuumaa fanituspodcasti. Mm -hmm. Koska siellä on paljon asioita, mistä mä haluan puhua. Et esimerkiksi todella suuri kiista tässä tota, meidän kuumaa fanien keskuudessa on, että voiko fanittaa samalla kuumaa ja blind channelia. Että onko tämä jotenkin ristiriidassa. Ja mun mielestä voi, mutta sit sä et ole ehkä niin kova kuumaa fani. Jos Joo. Sulla on myös blind channel siinä. Ja sitten toinen ristiriita on se, että et voiko rokkaa niinku feikkiä kuumaa merchiä, koska Joo. siis sähän voi teettää ihan minkä tahansa paidan, minkä sä haluat, niin onko se silleen fresh vai ei fresh? Joo, että et, jos sä oot tehnyt niinku pinssit itse vai ostanut jostain kuumaa fanikaupasta, niin Jeep. toi on todella tulen arka keskusteluaihe meidän yhteisöissä, että mä oon miettinyt, että tästä pitää niinku puhua. Tästä pitää puhua. Tästä ja ei voi vaijetua. Mä oon myös miettinyt sitä, että niinku kuka on aito fani, koska mä itse kuulin kuumaasta silloin, kun ne Alotti, Joo. Niin, musta vähän tuntuu, että on jotain tyyppejä, jotka on niinku eka ottanut Blind Channelin ja sitten ne on niinku hypännyt kuumaa juttua mukaan, Joo. vasta kun Joo. ne tuli UMK, niin onko se sitten niinku fresh vai ei ja silleen, mitä Blind Channel jäävät kelaa siitä, että onko tämä ei sarja mutta tuommoista niinku sarja-fanitusta, että niin. et heitetään toinen pois, sit hypätään saman tien uuteen kelkkaan, niin musta toski on jotain ongelmakohtia, mitä pitäisi käsitellä. Joo, toi olisi hyvä podcasti, mutta ei tehdä sitä. Mulla on täällä muita podcast-ideoita myös. Haluatko sä kuulla niitä? Joo. No kyllä mä siis itse, itse asiassa kyllä mä haluan. Öö, ruoka ja revitys. Me syödään siinä? ruokaa ja revitellään. Okei. Okay. Actionia. Joo, revitellään niinku ihan kunnolla. Oho. Uuu. Uh, Otetaanko promokuvia, missä hypätään ilmaa? Joo. Uh. Tai revitetään jotain. niin Sellainen podcast, missä on, ö, on siis ö, maan juontajana ja on aina vieras. Ja se vieras on aina tume. Joo, visio. visio. Että mä niinku haastattelen sua joka jaksossa. Joku sellainen, missä olisi Jussi halla vieraana murisemas mikki ja sanoo jotain paskaa, mm -hmm. niin se saa näyttökertoja. Tai sitten haukutaan persuja hirveästi, niin sekin saa näyttökertoja. No, tässä voi vaan voittaa. Kyllä, <laughs> joo. Ja me, meillä riittää energiaa varmaan ihan hirveän hyvin tuollaiseen. Joo, joo. Mutta tämä on oikeasti ollut vaikeaa, tämä meidän podcastin niin formatointi, että mistä me puhutaan tässä podcastissa. Et, et, koska me ollaan Tumea Johannes, niin olisi se vähän outoa, että me tehtäisiin joku tanssipodcasti. Niin kyllä mä oon tanssia harrastanut, mutta ei mä tiedä, ei mulla ehkä ole niin paljon inputtia siihen. Eikö meillä ollut joku pilotti, mikä me tehtiin Ylelle, mutta siis se oli niin paska, Joo. että jopa niin silloinen tyttöystäväkin sanoi, että tää on, ei tämä ollut hyvä. Se ja... sanoi, että se oli vähän kiusallinen jo. Kyllä, kyllä niin kohtalo on vienyt tähän suuntaan. Nyt. Tota, äh, mutta tämä on ollut vaikeaa että just tämä, että mi, mi, mistä me puhutaan, onko tämä niin matkustelupodcasti vai onko tämä niin ruokapodcasti vai onko tämä mamma podcasti vai sijoituspodcasti, koska mulla ei ole siis persoonaa. Mulla ei ole kohteita. Mä, mä, voin olla ihan minkälainen te haluatte. Et mulla on ollut vaikeuksia niinku formatta, tai siis niinku just konseptoida itteeni. No, aika, aika tässä nyt niinku pedattiin tämä, kun sanottiin, että on tämmöistä matalan kynnyksen länkyttelyä, mitä voi Kylä. laittaa soimaan samalla, kun laittaa ruokaa tai on salilla ja eikä välttämättä jaksa Spotify enää. Niin, niin. tämä on niinku sellaista. Niin, niin, et, ja mä uskon, että tästä kehittyy jotain. Pikkuhiljaa. Joo, te voitte olla nyt niin kuin kaikki todistamassa tätä, kun joo. tässä syntyy jotain. Joo, Tiedätkö, se tyyppi, joka on silleen, että niin mä kuuntelin ihan ekan jakson tuhannesta podcastia. Joo. Jo, niin se on, se on kova jättyyppi. Joo, hyvä toi kans toi, otettiin kaikki mukaan tuossa, toi inklusiivisuus. Kyllä, ei, ollut, kyllä. ei ollut kova jätkä, vaan oli kova tyyppi. Joo, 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 joo Kyllä, eksni, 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 eksni. Tota, Mutta seuraava, äh, meidän siis puhutaan vähän meistä, että miten no. me ollaan tutustuttu. Että meidän origin story Mehän ollaan kavereita, Joo. ja me tehdään nyt podcastia, ja me ollaan valkoisia hetero Jee! Jee! Outokoota tuuletta, <laughs> mutta tata, tata, ö, siis mä haluaisin ehkä jakaa niin kuin meidän sille kuulijalle nyt meidän origin storyn. Meidän origin story, eli mä olin aloittanut videoiden teon 2012 ja sitten 2013 taisi tulla viestiä Summerilta mm. mun Facebook-sivulle, että moi, meillä on koekuvaukset ja ollaan etsimässä uutta juontajaa, niin tuuppa testaa, että mm. käydä tsekkaa nopea. Ja menin sitten ekalle kierrokselle sinne jotain hassuttelemaan, vähän haastattelua. Ja sä taisit olla jo aloittanut vuosi aikaisemmin, niin sä olit myös siellä. Joo, vuosi tai kaksi. Joo, mä muistan kyllä, että sut kutsuttiin sinne, tai ilmoitettiin, että hei, olisi tällaiset, niin haluatko hakea. Ja sit sä tulit sinne, ja sit mä tiesin sut, sä olit Mr. Tume Ykkönen. Tapua. <laughs> tuota, siis nimimerkit. Siis YouTubehan oli siis silloin keksitty, <laughs> siis Suomi Tube. Ja se oli ihan uusi ilmiö, niin mua kiinnosti ja hirveästi, että mitä tämmöinen tyyppi, jolla on monia kymmeniä tuhansia näyttökertoja siellä, tulee tänne, tämmöinen nuori, nuori mm. kona äijä. Niin, tota, sitten me tutustuttiin siellä jotenkin, kyllä, ja sitten sä tulit Summerin töihin. Saanko mä nyt vähän validaatio, so. koska musta tuntuu, että, että oli joku semmoinen juttu, että mä olin käynyt sillä ekal kierroksella vai tokal kierroksella, ja sitten mm. sen jälkeen joku oli sanonut siellä sisäisesti, että kyllä me taitaa olla tämä meidän äijä tässä näin. Joo. Me taidettiin löytää meidän uusi juontaja. Nice. Menikö se tälleen? En mä, mä, muistaakseni jo. Tai sitten se oli vaan joku uni, siis mu, mistä niin, haluan siis, myös puhua. niin. Siis eikö se niin, että sä kävelit niistä Ylen ovista sisään ja kaikki alkoi taputtaa siellä. Arto oli siellä ja Ruben Stiller ja siis mulla oli äh, käsi ihan, Mulla oli käsi ihan ruvella, kun piti heittää niin paljon läpyä. Joo joo, huh, huh. jengi oli ihan silleen niin kuin Tuume, Mr. Tuume ykkönen. Just näin. Mr. ja sitten siellä soi Pumped Keep Kids, tota soi Kajareista <laughs> jo, ja kaikkea jo. silleen, että no niin kumpula metsistä, Mr. Tuume ykkö. Todellakin. Joo, joo. No, sä tulit sinne ja me tutustuttiin siellä. Mutta tässä on tällainen juttu, että meillä on ikäeroa. Mä oon 92. No, mä oon 98. Eli meillä Eli on 6 vuotta ikäeroa. Siinä on 6 vuotta, vuotta. <laughs> vuotta Kyllä, ikäeroa. Siinä on 6 vuotta ikäeroa, niin sähän oli silloin, sä olit 14, mä olin 20, niin onhan toi, niinku auto, toi ikäero on tossa vaiheessa tosi iso. Mm -hmm. Mutta ei me kahteen ensimmäiseen vuoteen hengailtu. Niinku vapaa me tehtiin sitä duunia. Mm. Sitten jo silloin, kun sä täyt, olit tyylin 16, niin yeah. silloin me alettiin vähän hengailla. Ja mä olin silloin joku 22 jo, herra Chuikula. Joo, mutta oli mulla aina tapana siis shout out soikku, jonne Joo. ei muista. Niin siis 2013 mä menin, sekin on vissi, onko se 91 vai 90 syntynyt? 91 tai 92. Niin niin kyllä mä senkin kaan, niin mä käytiin hengailla ja kuvattiin joo, joku hassu tube-video jossain musiikkitalon portailla. Että kyllä mä niin just ton YouTuben kautta niin hengas kyllä ihan kaiken ikäisten kanssa. Et että miten meistä tuli niin kun oikeasti kavereet oli niin, että mähän vein sut baariin. Joo, mä itse selvisin kyllä peruskoulun läpi ilman tippaakaan alkoholia, mutta sitten lukiossa kyllä taisi se pitkä tipaton päättyä. Kyllä. Kyllä. Niin joka tapauksessa mulla tuli sitten semmoinen idea, että hei Johannes on täysikäinen ja mulla on tämmöinen pankkikortti. Niin jos mä annan tämän pankkikortin Johannekselle ja me vaan kävellään johonkin kallion rupuseen baariin, missä ei nyt olla niin tarkkoi iän suhteja, Ja mä menen istuu valmiiksi, sit Johannes niin on se, joka aina käy tiskillä hakee meille bisset. Ja palkkio oli se, että sä sait myös itselle bissen ilmaiseksi siinä. Mutta aivan käsittämätöntä, että mä oon siis ollut 22, sä ollut 16, me ollaan oltu Kallion baarissa. Mä oon ryypiskellyt sun rahoilla ja hakenut sulle juotavaa tiskiltä. Joo. Ja meidän ikäero on niinku kuusi vuotta. Mä en niinku, nyt mun on pakko tunnustaa, että mä en oikein tiedä, että mitä mun päässä on niinku liikkunut, koska, koska siis toi kuulostaa jotenkin todella kummalliselta. Jos se laittaa tolleen niinku sanoiksi ja kirjoittaa paperille, niin kyllä toi on vähän kyse, sen kuulosta pakko myöntää, ja siis itse en oo kyllä tehnyt tolle, mä en ole ikinä hakenut kenellekään mitään alkoholia, enkä varsinkaan mennyt jonkun 16-vuotiaankaan baariin ja että mä voin ostaa sulle juomia. Niin siis jotenkin aivan siis törkeä juttu, mutta mulla oli siis muitakin kavereita silloin baareissa, tai baarissa siellä siinä iltana, niin sä et, me ei oltu kahdestaan, mä en niinku juottanut suosia, vaan sä olit osa sitä meidän porukkaa. Joo, yeah, one of the boys. Niin, että se, ja sitten ehkä kun mä aloitin itsekin nuorempana niin törppöilen, niin mä ajattelin, että no se on ihan hyvä ikä aloittaa nyt. Mutta en nyt ehkä 31-vuotiaana ottaisi jotain 16-vuotiaasta Mr. Tume ykköstä Kallion baariin mukaan ja ryyppäis sen rahoilla. Joo, siis mä, mä, en muista yhtään, miten se keskustelu meni. Ehkä jostain WhatsAppista voisi vielä löytää sen, mutta miten sä oot suostunut tähän ja kumpi ehotti, että lähetään dokaa niin? mun rahoilla? Joo. Käsittämätön juttu, mutta mä muistan siis, kun meidän ikäero on oikeasti, mä jotenkin vavahduin sitä tästä podcastia suunnitellessa. Mm. Että ensimmäistä kertaa, että mähän on helvetin vanha ja sä oot niinku todella nuorukainen, mutta mä muistan kyllä, että kun sulla oli niitä muitakin kavereita soikkua, Mm. Timo Wilderness. No, shout out. Niin mä muistan sen, että mä olin jossain sun synttäreillä, jossa siis mä tulin sisään ja heti siellä siivottiin jonkun kuuluisan YouTubettajan nuorukaisen oh. oksennusta. Ei sanota nyt nimiä, nimiä. Oi, toi on ne kotibileet, joo. joo. Ei sanota nyt nimiä, koska ei. me ei haluta mitään skuuppeja tässä näin, mutta oli vieläkin, on, se vieläkin tekee juttuja. Niin hänen, oh. hänen alaikäisen nuorukaisen oksennuksia siivottiin siellä ja mä menin kysyä häneltä, että onko kaikki hyvin, koska mä olin vähän vanhempi ja tota, että mä hoidan tän. Ja sitten se oli silleen, apua sä varmaan vihaat muasta. Mä e, mitä, mä oon 20. 4, 2, mitä mä olin 23, en mä niin, kuin, silleen, niin en mä silleen, että niin... hei, nyt toi oksentaa Toi on väärin. Niin. ja mä muistan, että siellä oli siis Timo Wilderness parvekkeella piilossa koko illan, apua. koska oli silleen, että apua, mä oon täällä teinibileissä. <laughs> ja sitten minä ja mun tyttöystävä tultiin sinne silleen, että missä se Timo on, se on siellä partsilla, vaan silleen, että, apua. Joo, oh my god, mä, ei, nyt mä muistan, toi oli, mä heitin sen ihan täysin bussialle, kun mä olin silleen, että hei kaikki! Tää äijä on jotain 30. Jatkakaa. <laughs> Miksi? Pitiinkö mun päästä noin paljon fleksaamaan, niin kattokaa, mä oon kutsunut vähän aikuisempi tyyppejä mun kotibileisiin. Niin, mutta se on aivan loistavaa silleen, että sulla on joku käty, että sun vanhemmat on jossain mökillä ja sulla on siellä kunnon teinibileet. Ja sit siellä on joku minä ja Timo, jotka on niinku yli 20 silloin jo. Niin. Niin vaan silleen messi let's go! Niin, en mä tiedä, koska mä en itse pidä ehkä maailman kuulempina niitä tyyppejä, jotka on niinku yli 20 ja <laughs> hengaan 16-vuotiaiden kanssa, mutta, mutta mä en siis hengannut sun kavereitten kanssa. Totta kai mä oon nähnyt sun kavereita näin, koska me näin ollaan hengattu minä sinä paljon, mutta mä en ollut se tyyppi, joka oli silleen, mitä tänään, mä voisin tulla messiin. Joo, mä voin kerran hakea, jos tarvii jotain, joo, mä hoidan. Älä polta sitä, polta mallu kultasta mielellä, se aitoa. Joo, en mä se tyyppi ole. Kyllä mulla on ihan ikäisiä kavereita. Aika etenkin mä to toivon, että on podcastin kuulijat ei mieti, että mä oon semmonen nolo in high school tyyppi, vaikka siis selkeästi olen sellainen tyyppi, <laughs> tota, joka hengaa just vaan niissä vanhoissa lukiopiireissä tai semmoisissa niin nurkissa. Mun on pakko heittää tähän väliin, siis mun mielestä leffoin ilta ikinä, Feat Johannes. Muistat sä Käpylän kyläjuhlat 2015? No en nyt, mitä siellä kävi? Se oli leffa, koska oli Käpylän kyläjuhlat, siis siellä oli semmoinen futiskenttä, jossa oli lava ja sitten siellä oli päivän mittaan kirpiksi ynnä muita, tuolla Käpylän, Joo, tos, Käpylän se, kaupungin Helsingissä. Nähdään siellä. Niin siellä oli Kuningasidean keikka ja me mentiin katsomaan sitä. Siinä oli jotain sun frendejä, minä Joo. ja sitten me otettiin keikan jälkeen yhteiskuvat Kuningasidean Joo, kanssa. Kyllä. Ja sitten sen jälkeen sun joku kaveri oli silleen, että hei, Kulosaares olisi bileet. Ja nyt on ihana kesäkuinen ilta, aurinko ei vaan laske. Me mennään pyörillä, poljetaan itäväylää pitkin johonkin semmoiseen ihme frat missä Joo. on poreamme alakerrassa ja siinä on tosi paljon aikuisia ihmisiä bailaamassa. Ja sitten meillä on semmoinen kuva, missä on joku kahdeksan äijää poreammessa ja se on mun ig varmaan nyt Ai piilossa, mutta Joo, muista kyllä. Tätä muistan, olenkaan. muistan. Joo, mun kaveri Atte asui siellä kommuunissa silloin Totta joo. Kulosaaressa. Se oli hieno kämppä. Ne oli ainut bileet, missä mä kävin silloin kerran. Ja, joo, kyllä, totta, sä olit siellä. Ja sä olit alaikäinen. Tuo on tärkeää, että meidän pitää niinku painottaa. Ja elämä on ollut leffa, äijä. Toi tuli mieleen. Mun mielestä toi oli ihan top tier, siis suoraan jostain kesäelokuvasta. No niin, mutta silleen, että me tutustutaan meihin niin kuin tämmöisenä pariskuntana, Jep. niin mä annan sulle tehtäväksi kirjata kolme muistoa musta. Joo, no eh, ehkä yksi, no tulikin muutama jo, mutta joo. yksi semmoinen, mikä oli aika iso osa elämää silleen just lukion loppupuolella 2016-17, oli, että meillä oli tämmöisiä memejen kuvauspäiviä, oh, ja joo, että me tehtiin ihana. se, meidän eka hieno yhteisvideo oli joku, että näin sinusta tulee feimi, mihin me oltiin kutsuttu oikein vieraita, siellä oli Justimuksen Juho ja sitten joku Olikohan Joku, Soikkukin? En muista. Ja sitten jotain Mimmei oli kans Joo. siinä. Ja sellaista. Mut tota me tehtiin paljon, että sovittiin vaikka, että no niin, huomen torstaina tuut meitsin luokse, ota kamerat mukaan, kuvataan pari hassua IG-sketsiä. Aika mm. aikaa ennen TikTokia, eli näitä semmoisia neliönmuotoisia videoita, mitkä aika lyhyitä Joo, ja sellaisia. Kyllä. Eikö se ollut vielä, että oli kuvattu kuitenkin silleen vaakana ja sitten siellä oli vain jotkut valkoiset palkit yläpuolelle, että se on saanut mm. neliöä. Niin, että se näyttää neliöltä. Just, wow. just näin. Ja sitten mä muistan, että aina silleen, käytiin, meillä oli lounastauko ja sitten... salit aina silleen, että ah, pakko mennä röökille nyt, ja mä olin silleen, että hei, mäkin Ai, tuun, niin, koska... Mä poltin vielä silloin. Joo, me käytiin, käytiin siinä parvekkeella siellä sun kallion kämpässä röösnille, ja mulla oli niin semmonen taideolo, että vitsi, tässä mä niinku on tämmöinen media freelancer, että on niin siistiä. Wow, ihanaa. Et mä oon kyllä oppinut sulta tosi paljon hyviä tapoja, niin se, että missä tosi... juominen ah. ja röökin polttaminen. Mä luulin, ja... niin media-alan työstä. No sitähän, <kliin> se varmaan, siis toi on mun käsitys media-alan <kliin> niinku työstä. Mä tavoille. Joo. Mä oon oppinut, opettanut sut elää tätä elämää. Mutta onneksi on sitten jälkeenpäin oppinut ihan pois tuosta röökin polttamisesta. Et tuli kerran niin kovat mm. syöpäkuumottelut, laitoin lääkäriin, että moi, mua yskittää koko ajan. Sitten ne kysyivät, että se röökiä. No, no, joo, Johanneksen, Johanneksen kanssa, no. No mitäpä kuule, jos vaikka lopettaisit. Moikka, ja se oli siinä. Mulla tulee niinku huono omatunto tässä podcastia tekijä, että mä oon niinku pilannut sun elämän. No, niin. Tai opettanut sut elää tätä elämää. Todellakin. Let's go. Mä kirjoitin kanssa kolme muistoa Tumesta. Ja mun yksi lemppari on se, että mä en tiedä mistä tämä johtuu, mutta sä aina haluut räjäyttää vesimelooneja. Sulla on sellainen ihme juttu, että et, joo, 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 nyt räjätään vesimeloni. Se, tai siis se lähti siitä, kun me tehtiin ruokarevitys summerisarjaa ja siinä me räjätettiin vesimeloni. Ja sä inspiroiduit siitä niinku aivan saatanasti, että sä kuvasit yli seuraavalla viikolla sun omalle YouTube-kanavalle, missä räjätit vesimelonin silleen, että siellä laitetaan niitä päälle. Joo. Kaikki, jotka on ollut YouTubessa vuonna 2014, niin tietää what's going on. Tai aikaisemminkin. Niin. ekan kerran räjättää vesimeloni 2012. <laughs> ja sitten sen jälkeen, aina kun me ollaan suunniteltu meidän tulevia juttuja, niin siellä listalla on. Sä oot kirjoittanut, että räjäytetään vesimeloni. Mutta se on niin siisti. Se, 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 on, ihan saatanan keskivertoasia. Mutta sä oot aina silleen, että joo, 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 miten ne olisi, hei, tota, tähän podcastiin ja räjäytetään siinä vesimeloni. Sitten mä olen, joo, tähän road ja räjäytetään siinä <lain> vesimeloni. Jätä ne saatanan melonit rauhaan! No mitä Anna muuta voi räjäyttää? <lain> Mä Mut jo, voidaan rajata joskus vielä vesimeloni. Mä lupaan Joo, sulle. Tää, jos tässä podcastista tulee enemmän kuin neljä kuulia, niin me rajatetaan vesimeloni ja samalla tämä podcastiin. Toinen lemparimuisto on siis äh, Kulta Chain kesä. Okei. Okay. Tota, äh, kusä, sä olit siis silloin julkaissut ton Kulta Chain kappaleen. Mm. R-I-K-A-S. Kulta Kulta Chain roikkuu mun kaulassa. Ja sulla ei. Kyllä. Ja <laughs> siinä oli hyvä meininki päällä koko okay. sen kesän. Ja mä muistan, että me oltiin siis juhannuksta vietettiin jossain mökillä. Joo, toi oli mulkin tää listalla. Joo. Joo. Ja tota, ö, mä, mä jostain syystä ö, mä olin siellä vähän ennen sua. Ja sitten sä tulit autolla sinne, missä luki sun oma nimi kyljessä. <laughs> Joo. ja sun soi sun oma biisi kajareista ihan täysin. Ja sit sä avaat ne ikkunat vaan, no niin mitä? Tää, tää, <laughs> Nyt mä olin silleen, että ei, ja Tume on kansallisaare oikeasti. Ei, ei kukaan muu tee tollasta. Joo, se oli kyllä törkeä. Se, niin mulla on pari kertaa ollut auto, missä on joko mun naama Joo. tai mun nimi tai molemmat. Joo. Ne oli vähän törkkeä, M kyllä. Ei, ei, ei kukaan ei, ei kellään ole tollasta. Päälisin puolin, kyllä, hyvä juhannus. Meillä oli kylmälaukku siinä mökin pihalla ja Joo. sieltä haettiin aina bissejä ja vaan juotiin. Kyllä, kuunneltiin sun yhtä biisiä tosi paljon. Kuunneltiin sitä tosi paljon. Kyllä, se oli ihanaa. Mitä muuta me tehtiin, kun juotiin kaljaa, tehtiin rosvopaistia hiekkalaatikossa? Meillä ja... oli myöskin ollut pelaiset, Joo. Mä voitin. No niin. Mun viimeinen lempari muista susta on se, kun mä heitin sut kunnon bussialle, kun sä olit menossa Yle X radiohaastatteluun Joo, Joo. okei. Okay. Yle X toimittaa mun silloinen kaveri, Ville Kettunen, soittaa mulle, että moi, et sä oot sen tumen kaveri, että se on tulossa meille haastattelu. Niin olisiko sulla jotain törkyä siitä? Mä sanoin, törkyä löytyy. <laughs> okay. Se, se äijä on niin, niin paha ihminen, että mistä mä aloitan? No ei, mä keksin okay. yhden jutun silloin. Oli se, että mä olin käynyt sun 18V-synttäreillä. se oli hurja meininki. Ja sitten mä olin lähtenyt sieltä ja kuulus sulta myöhemmin, että sinne oli tullut saatana gyybelit. Kytät, Joo. posliinit. Kyllä, kyllä. Mä olin siis äh, tämä oli tämmöinen perus 18V-bileet jossain saunatilassa. Oli Ruoholahen kauppakeskuksen ylimmässä kerroksessa, mm. mikä oli myös sitten saatu. Tuote oli saatu. Eli mä olin jotenkin kyseellisin keinoin hoitanut yhteistyöllisen tilan yhtä IG-kuvaa vastaan, minkä unohdin ottaa ja otin sitten mm. ihan hemotuiskeessa bileiden jälkeen aika huonon kuvan. Ja. Niin ikävi juttu oli just se, että joku oli sieltä saunan parvekkeelta heitellyt lasipulloja viidennestä mm. kerroksesta sinne alas. Niin sen takia oli sitten poliisit yhtäkkiä pöllähtänyt paikalle. Ja. Mitään muut ongelmaa ei ollut, mutta se yksi tyyppi heittää niitä pulloja ja toivottavasti tunnet piston rinnassa vieläkin. Ja sä olit menossa pari viikkoa sen jälkeen niin kuin haastatteluun. Mm -hmm. Ja sinne mä sitten annoin tämmöisen informaatioon. Mun mielestä toimittaja sitten kysyi sulta, että no mitä ei, ja 18 meni tuli poliisit. sit sä oot apua. <laughs> Joo. Tätä kuuntelee koko Suomen kansa. Mä en, siis mä muistan, että on tosi hämärästi ehkä. Mutta kyllä mä taisin olla vähän vaikein. Niin mä olin että mistä sä tiedät ton? Niin. Ja, että... ja mä Joo. Mulle saa soittaa, jos haluaa jotain törkyä tyypeistä. löytyy, hei. Ja mä taisin myös olla alaikäinen vielä, kun mulla oli ne 18 vielä syntynyt. Mitä Ai mä oon ollut niin aina joo. alaikäinen tässä? Kaikki tämän jakson asiat, mä oon ollut alaikäinen. Niin, mutta ensi jaksossa sä oot Just näin. Just näin. Siinä taitaa olla vähän meidän origin storya ja kivoja juttuja meidän ystävyydestä. Johannes on vienyt mut pahoille teille ynnä muuta, mutta onko sulla tähän loppuun vielä jotain? En mä tiedä. Mä odotan innolla, että mihin tää kehittyy tämä podcast. Että opitaanko me Tekee tätä, että tuleeko tästä kuunneltavaa vai mm. lopetetaanko me tätä. En mä usko, kyllä tämä jatkuu. Mm. Mä odotan innolla. Ö, tota, ei isoja juttuja tulos, mutta kivoja juttuja tulos. Todellakin. Oliko sulla joku hassu kyssäri vielä tähän loppuun? No mitä sä odotat tulevalta? No ei toivot ollut hausku. Ei muuta kuin pistäkää feedbackia ja sen sellaista. Kiitos paljon, kun olet ollut meidän seurassa tämän jakson ajan. Ja nähdään taas seuraavalla kerralla, tai siis kuullaan. Kuulemisiin. Moi moi.